Katumaasterit ovat tänä päivänä kovin suosittuja, mutta tällä kertaa koeaja, jossa on kookas SsangYong Rexton. Koko ajan näköä on. Lähdetään kokeilemaan, miten se toimii tuolla talvisessa kelissä. Kun SsangYong Rextonin kuljettajan paikalle istahtaa, niin huomaa kyllä välittömästi ja tuntee myös, että nyt ei kyseessä ole enää mikään pikkuauto, vaan todellakin aidon kokoinen maastoauto. Ja tässä kun tällaista sohjoista katua ajetaan, niin neliveto päällä. Oikein mukavastihan tämä hönkäisee tänne sohjon ja lumen keskelle, että ainakin näin talvikelissä tuntuu, että Rexton on kyllä auto paikallaan. Painoakin on muhkeat, liki 3000 kiloa, joka omalla tavallaan sitten kyllä tuo sitä vakautta ajamiseen. Ja toki se sitten tuo myös sen tullessaan, että tällä Rextonilla pystyy vetämään suurin piirtein samanpainoista kuormaakin, eli varsinainen vetojuhtaja esimerkiksi ammattikäyttöön kyllä varmasti aivan oiva peli. SsangYong Rexton on aito maastoauto myös siinä mielessä, että alustassa on niin sanottu tikapuurunko ensin ja sitten kori on siihen istutettu, ja nelivedossakin löytyy tuosta säätimellä takavetomalli, jota voi käyttää esimerkiksi kaupungissa sitten kuivemmilla keleillä, ja sitten neliveto nopea ja sitten neliveto vielä alennusvaihteella, eli silloin kun mennään todellakin maastoon ja erillisjousitukset joka kulmassa, niin varmasti sitten tätä pitoakin siellä maastoreitillä silloin kun sinne pitää kääntää, niin löytyy sen verran, että sieltä selviää. Sellainen pieni jännä huomio tässä tulee, että ratti on täältä yläosastaan varsin ohut verrattuna sitten täältä alhaalta ja sivuilta, jossa se on selvästi paksumpi, että siinä tulee semmoinen jännä ilmiö, kun tätä rattia tässä pyörittelee. Tästä sitten mutkikkaammalle tieosuudelle, jossa tänään näyttää luntakin olevan varsin mukavasti ja aika auraamatonhan tämä tie on, ja kun se tässä mutkittelee, niin kyllä tämä vakaasti Rexton tässä kelissäkin etenee ja tällä tiellä, että ei tässä mitään hädän päivää. Toki tässä nyt nopeus ei nouse kovin korkeaksi, mutta vetoa ja kyllä vakaata etenemistä kyllä kaikilla tavoin. Voisi antaa nautinnollinen, herkullinen ajaa tällaisissa olosuhteissa. Sisätiloiltaan Rexton on varsin tyylikäs. Nahkapenkit ja sitten jotenkin sellaista väliä avaruutta riittää tänne sisällekin, kun on sitä ulkomittaakin sen verran paljon, niin täällä on ihan mukava ja turvallisen tuntuinen on tätä ajaa, ja näkyvyydet eri suuntiin on täältä ylhäältä oikein mukavat ja sillä tavoin helppo sitten seurata, mitä muut ympärillä touhuavat. Tällaisella lumisella pikkutiellä Rexton on kyllä kuin kotonaan, että tässä ei pikku hanki tunnu missään, ja voi sanoa, että suorastaan houkuttelisi ajamaan tuonne vähän syvemmällekin hankeen, ja sieltä kyllä tällä nelivedolla ja sitten vielä alennusvaihteella varmaan olisi asiaa takaisinkin, jos ei hieman kinokseen uppoa, mutta näillä keleillä kyllä erittäin varma mökkitien kulkija, vaikka ei olisi ihan kunnolla vielä aurattukaan. Kun ulkomittoja on näinkin massiivisesti, niin toki sitten takaa löytyy sellainen tavaratila, johon on helpompi heittää vähän suurempikin kuorma. Mittoja tuntuu riittävän myös tänne taakse takapenkille, ja täällä kyllä matkustaa tällainen keskikokoinen mies varsin mallikkaasti. SsangYong Rexton on todellakin massiivisen kokoinen, ja koonsa puolesta se varmasti puhuttelee sellaista, joka hakee aitoa suurta maasturia, joten tässä sellainen löytyy.